Suomalaiset tulivat nykyisille asuma-alueilleen ennen muuta riistan perässä. Ja jo silloin korvaamattomana apurina oli pieni, kettua muistuttava koira, jota käytettiin lähinnä turkisriistan pyynnissä. Alkuperäisrodusta jalostettua Suomen pystykorvaa käytetään nykyisin enimmäkseen metsäkanalintujen metsästyksessä. Jotta pyynti onnistuisi, koiralta vaaditaan tiettyjä ominaisuuksia. Suomen pystykorva on omatoiminen koira, jonka tulee etsiä riistaa metsästäjän edestä ja sivuilta. Haun pitää olla nopeaa, mieluiten kevyttä laukkaa, ja sen pitää ulottua satojen metrien päähän metsästäjästä. Yhteistyön sujumiseksi koiran on silloin tällöin otettava yhteyttä isäntäänsä. Kun lintu löytyy, se nousee usein koiran edestä puuhun. Koira seuraa lintua ja aloittaa puun alla haukun, ilmoittaen siten isännälle linnun löytymisen. Samalla se kiinnittää linnun huomion itseensä ja helpottaa siten metsästäjän lähestymistä. Haukkuääni peittää myös jossain määrin metsästäjän lähestymisääniä. Äänenannon tuleekin olla riittävän tiheää ja kuuluvaa. Suomen pystykorvan vaalea häntä liikehtii eloisasti haukun kestäessä ja on omalta osaltaan sitomassa linnun huomiota. Kaikesta huolimatta metsästäjän tulee lähestyä haukkua äärimmäisen varovasti. Risun katkeaminen, yskäisy tai vaatteiden kahina pelottaa helposti linnun tiehensä. Linnun pysyttäminen haukkupuussa on kuitenkin myös koiran taitolaji. Liika into on pahasta. Haukkupuuta vasten hyppiminen tai sen raapiminen pelottaa linnun melkoisella varmuudella. Vanhan teerikukon pysyttäminen haukussa ei ole helppoa, mutta vanhalta ja kokeneelta pystykorvalta sekin onnistuu. Taitava pystykorva pystyy löytämään myös valmiiksi puussa istuvan linnun. Jos koira ei tiedä varmuudella linnun sijaintia, se aloittaa kyselevän haukun, jolloin lintu usein liikahtaa ja ääntää paljastaen siten olinpaikkansa. Hyvä koira merkitsee linnun tarkasti, mikä helpottaa metsästäjän työtä. Karanneen linnun saaminen uusinta haukkuun kuuluu niin ikään asiansa osaavan pystykorvan ominaisuuksiin. Seuraamisen tulee tapahtua nopeasti, ja parhaimmillaan koira löytää linnun uudelleen satojen metrien päästä.
Metsokukon pudottaminen puustalöydön jälkeisestä uusintahaukusta on koiran ja metsästäjän yhteistyön huipentuma. Suomen pystykorvaa käytetään menestyksellisesti myös hirvenmetsästyksessä. Se pitää tiiviisti yhteyttä metsästäjään, ja kun hirvet löytyvät, ne jäävät useimmiten löytöpaikalle. Suomen pystykorva jättää mielellään sellaiset hirvet, jotka tekevät useiden kilometrien siirtymiä. Sen takia rotu soveltuu erityisen hyvin pienille ja rikkonaisille metsästysalueille, varsinkin eteläiseen Suomeen. Monet metsästäjät käyttävät Suomen pystykorvaa myös supikoiran pyynnissä. Siihen rotu sopiikin erinomaisen hyvin. Koira pitää supin paikoillaan koko ajan haukkuen niin, että metsästäjä pääsee paikalle. Varsinainen kuningaslaji on kuitenkin näädänpyynti Suomen pystykorvan avulla. Näädänpyynti talvisissa erämaissa on metsästystä, joka vie harrastajansa syvälle suomalaisuuden juurille. Suomen pystykorvalla on pitkä historia suomalaisten eränkävijöiden pyyntikoirana. Se onkin valittu maamme kansalliskoiraksi. Sitkeänä ja riistaintoisena koirana se on parhaimman luokan kumppani eräretkillä pohjoisille lintumaille. Kaiken lisäksi nykyiset Suomen pystykorvat ovat erittäin miellyttäviä ja rauhallisia kavereita niin eräkämpillä kuin kotioloissa.